Ja oikein mukavaa päivää, ystävät rakkaat. Maitsimasokis teille jälleen. Ja tällä kertaa meidän tarkastelun kohteena on T-71. Olemme siis matkalla T-57 hävitenkkiä kohti. Ja mitä tässä siis linjassa nyt aikaisemmin on ollut? Varmaan muistatte. Hyi, M7, hyi. Stuart on ihan hauska vempele, mutta M7 on hyi. T21 on vähän... no, joo. Mut nyt ollaan T71, joka on nyt sitten linjan ensimmäinen autoloader. Kaikki tykit on autoloadereita. Tällä. Ja tiedäisikö laittankin jenkeiltä, tietenkin. Ja no, tää ei käsittääkseni oo ikinä valmistettu. Mutta kun tyyli prototyyppi, joo, yksipuinen prototyyppi, mahtavaa. Joten siinä kaikki. Mutta mitä meillä on pelissä? 840 HP, joka on ihan semmonen perus tier 7 laittank määrä. Katsotaas, mitä muita tier 7 laittankkeja mulla on. Ei mulla taida olla kuin yksi. enemmänkin lähempänä medium tankkeja ja 950 HP:takin. Se vähän niinku ymmärtää tommosessa tapauksessa, että tuo on vähän niinku poikkeus, unohdetaan se. 840 HP, semmonen, no, ei mikään hirveesti, että ei halua hirveen montaa kutia ottaa ISU-152, sanotaan vaikka näin. Ja tää on tosi kevyt, eli välttäkää törmäyksiä hyvänä aika, 17,21 tonnia. Ei tässä varsinkin vapiskaa, jos oikeesti teitä lähestyy tämmönen. Koska tää ryökäle painaa melkein 42 tonnia ja tää kulkee 60. Tän ei tarvi edes oikeastaan ampua teitä, se riittää, että se ajaa teitä päin, jos te ajatte tällä. Joten pitäkää mielessä. No, mutta koska tämä on kevyt ja tällä on 400 heppainen moottori, niin 64,4 kilometriä tunnissa ei ole mikään haaveuni. Paino- ja voimansuhde on oikein hyvä, 23,24. Ja 56 astetta per sekunti kääntymys, tää on tosi ketterä. Siis tää on oikeesti ketterä, tää ei oo mikään semmonen leikkiketterä, niinku Berttiä voisi luulla ketterä, mutta ei se nyt saatana mikään ketterä, 22 astetta per sekunti kääntyy. Varsinkin ton edellisen patchin jälkeen. Mutta teistä ykkönen on todellakin ketterä ja tästä kun nyt muuten kun nyt puhun, tai no, palataan kohta tähän, mutta niin tämän stokki grindi on mielenkiintoinen, mutta palataan siihen tosiaan kohta. No, tää on kevyt, tää on light tank, kuispanssari. Paksuimmillaan 25 milliä rungossa eessä. 22 sivulla 19 takana, torni kauttaalta 22. Mutta panssari ei ole. Mutta edelleen light tank, tässä näissä ei ole kyse panssaroinnista, pitäisi tietää tässä vaiheessa jo. Mutta statseja, no, näkökenttä oikein erinomainen, 400 metriä. Torni kääntyy 42 astetta per sekunti, mikä on todella hyvä. Ja 745 metrinen signaalin kantama. Nyt stokki grindista maininta. Painaako nämä radiot nyt minkä verran? No, ne painaa saman verran, eli sillä ei merkitystä ole siis. Ja tässäpä se onkin itse asiassa. Silloin kun te olette stokkina, niin no, teillä pitäisi olla tuo tykki. Minä en nyt rupea kultaa maksamaan siitä, katsotaan riittääkö. Riittäisikö? En saa sittenkään. Mutta niin stock-tykki on paljon painavampi kuin parempi tykki. Elikkä te saatte ihan ensimmäisenä, te voitte lyödä kiinni tyyli ilmastoinnin tähän. Tai
tai kiikarit. Mä en muista, saatteko tähän mitään oikeastaan kunnolla edes kiinni. Mutta niin kuin näette, mulla on stokkitelat nyt käytössä. Ja mulla on paras tykki kiinni tässä. Paras tykki on, se on puolet, yli puolet kevyempi. Kolmanneksen kevyempi melkein. Tässä painaa vain yhden kolmasosan sitä tuosta parhaasta. Siis paras tykki painaa vähän reilu kolmanneksen vaan siitä, mitä se stokkitykki painaa. Joten, kun te tutkitte ekana sen parhaan tykin tälle, niin te automaattisesti teette tästä jo nopeamman vaunun. Sen lisäksi, että saatte tähän paremman tykin. Mutta tässä grindissa on yksi vähän niin kuin huono puoli. Nämä osat tässä. Eli tämä tykki, tämä radio, tämä moottori, nämä telat. Ainoastaan tällä vaunulla. Tietääkseni. Kyllä. Paitsi no okei, tämä radio tietenkin käy muihinkin vaunuihin. Mutta vain jos olette mennyt joko Walker Bulldogiin tai M103 käytännössä. Sitten teillä voi olla tämä radio. Mutta kun mä tulin tähän, niin kaikki osat pitää tutkia. Mutta te voitte aloittaa tykistä. Ja suosittelenkin sitä, se tekee tästä tehokkaamman vaunun, se tekee tästä nopeamman vaunun. Seuraavaksi moottori, telat ja radio. Se on mun suositus, eli tykki, moottori, tela, radio. Tai vaihtoehtoisesti itse asiassa voitte myös tehdä niin, että koska moottorit painaa saman verran, niin tutkitte ensin moottorin, sitten tykin, sitten telat. Mutta mä menin sillä, että pistin tyki ekana vaihtoon, niin sillä saa samalla pikkusen paino- ja voimansuhdetta parannettua. Ja tykkipuoli onkin sitten mielenkiintoinen. Koska no, pitäis vaihtaa tähän stokkitykki. Tää stokkitykki on, siis te olette tutkinut tän jo Shermanissa, siis jossakin tier 6. Ja T21 käyttää tätä samaa tykkiä. Eli tää on ihan helkkarin tylsä 76-millinen M1A2. Autoloader tässä vaunussa. 6 laukausta on lippassa, 2 sekuntia on laukausten välissä, 12 sekuntia menee ladata koko roska. 128 milliä normiläpäisy, 115 vahinkoa, 0,4 tarkkuus, 2,3 sekuntinen tähtäysaika. Eli mitä voimme todeta tästä? Läpäisy surkee, vahinko pieni, kun on 76 millinen tykki, mutta vahinko on tosi pieni tälle tasolle jo. Tarkkuus on heikko, tähtäysaika ihan välttävä. Ja tosi nopeasti lataa koko roskan. Mutta te ette halua käyttää tätä, koska tämän läpäisy on tosi surkea. Te haluatte käyttää tätä 76 millistä T185 tykkiä, jossa on myös, siis se on myös 76 millinen tykki, jossa on 6 laukausta per lipas, 2 sekuntia laukausten välissä. Mutta se, että lataatte sen roskan, niin se on 20 sekuntia, eli se pitenee. Okei. Okay. Mutta teidän läpäisy paranee. Teidän läpäisy on 175 milliä täällä. Ja semmoinen huomio, että toisin kuin tässä M1A2, jossa normikudit on panssariammuksia ja premium-ammuksia, olikaliberiammuksia, niin tässä uudessa 76-millisessä teidän normikudit on alikaliberiammuksia ja premiumit on ontelugranaatteja. Mitä se tarkoittaa käytännössä? No, kun te käytätte noita alikaliberiammuksia, 175 milliä läpäisyä, se tietenkin on, joo, se on 175 milliä läpäisyä, ja ne luodit, ei nämä onneksi luoteja käytä, mutta ne ammukset, ne alikaliberiammukset, koska ne on kevyempiä. Ne on kevyempiä kuin normaalit panssariammukset. Ja niissä käytetään sama määrä kuitenkin sitä räjähdettä, että se saadaan liikkeelle se ammus. Tai yhtä suuri laukaisupanos, sanotaan mieluummin näin. Se tarkoittaa tietenkin, että kun, no, niin no, miettikää nyt itse, että kahta eri painosta kiveä samalla voimalla, niin eiköhän se kevyempi lennä kauemmas. Niin sama juttu tässä, tää saa kovemman lähtönopeuden tällä alikaliberiammuksella. Eli on helpompi ampua liikkuvia kohteita ihan ensinnäkin. Ja ammukset ei lennä niin korkeassa kaaressa, ne lentää paljon suorempaa. Eli se on jo tavallaan yksi etu. No sitten kun no,
premiumit ontelokranaatteja, ne toimii käytännössä, koska niissä on vain 210 milliä läpäisyä. Niin neitä on ammuttava sitten nimenomaan tasaisiin pintoihin, koska tässä ei hirveä iso ero läpäisyssä. Ja ontelokranaatit ei tykkää kolista Spaced Armoriin, eli esimerkiksi tämän ryökälle etupanssariin. Tai esimerkiksi Spaced Armorista kun puhutaan, niin tämän ryökäleen näihin sivuhelmoihin tai teloihin. Ja ei tykkää myöskään siis kaltevista pinnoista, niin kuin mitä tässä on. Joten pitäkääpä semmonen mielessä, kuinka jos niitä päätte lastata mukaan, niin 210 milliä läpäisyä ei oo paljon. Se ei loppujen lopuksi on niin paljon, että siitä saisi mitään merkittävää etua. Te ette voi luotettavasti ampua noilla ontelokranaateilla Tiger 2 suorilta yläpeltiin. Se on siis niin pieni hyöty. Mutta niin, no muuten verrattuna tähän stokkitykkiin, tämä tekee huomattavasti enemmän vahinkoa. 150 keskimäärin vastaan 115. 0,39 tarkkuus on marginaalisesti parempi, sama tähtäysaika. Joten, mitä me voidaan todeta? No, kestää pitempään ladata koko roska, haatte hurjan läpäisyedun, vahinkoedun ja hyvin minimaalisen tarkkuusedun. Joten, no, ja tämä on kevyempi. Ehdottomasti tämä tykki, tämän parempi tykki käyttöön. Ei ole niinku kahta vaihtoehtoa siinä. Siinä silleensä. Ja mihinkä tämä vaunu soveltuu? No, tämä on autoloader. Ja kovemman tason matsista joutuu totta kai scouttaamaan. Niin kuin tässä modilla nähdään, minkä mä otin tuolta Aslanin modpackista, tämän battle tier on 8-10, eli se on, tämä joutuu vähintään 8 tierin matseihin. 8, 9 ja 10 tierin matseihin. Eli periaatteessa voitte platunata tällä tierkasi heavy-tankkien, tank destroyerien, mediumeiden ja SPG:iden kanssa, ja teillä on sama matchmaking. Jos mietit, että kenen kanssa täällä voi pelata, tällä voi ajaa esimerkiksi karvavaunun kanssa, Centurionin kanssa, Super Pershingin kanssa ette voi ajaa, koska sillä on rajoitettu matchmaking, Pershingin kanssa voitte ajaa, T-44 kanssa ja JNE. Normaalien tierkasivaunujen kanssa. Ja mihin tämä soveltuu? No tietenkin kovemman tason matsissa kun on vähän rajoitetumpaa, joutuu scouttaamaan. Mutta toisaalta sitten kun tilaisuus tarjoutuu, niin tätä tykkiäkin pääsee käyttämään. Ja tämä on pureva tykki loppujen lopuksi. Tosi nopeasti saatte tyhjennettyä lippaan. Vain 2 sekuntia on laakausten välissä ja ensimmäinen kun on jo piipussa, niin sitähän ei tarvii tavallaan ladata. Elikkä teille menee 10 sekuntia, että teette vahinkoa. Nyt on matikka pää täyttöön. 900 keskimäärin vahinkoa. 900 keskimäärin vahinkoa 10 sekunnissa. Ammutte ne ja piiloo. Ja tarpeen tullen karkuun. Ja sitten uudestaan eri kulmasta mieluita. Ja semmoista vihollista, joka keskittyy johonkin muuhun kuin suhun. Ja näin pois. Jotakin tähän kiinni. No tää on autoloader, tähän ette saa tankan rämmeriä. Elikkä ainut tapa, millä te voitte nopeuttaa latausta, on joko täältä otatte tänne kokista. Tai Brothersin Arms miehistölle tai sitten lataajalle tuo Adrenaline Rush ja sitten pitää olla 10% tai vähemmän HP:takin jäljellä, joten ei lasketa sitä, mutta Brothersin Arms kokista ja ilmastointi. Siinä ainoa tavat parantaa tämä latausnopeutta. Ja tämä on light tankki. Ykkösluokan ilmastointi maksaa, mitä se maksaa, 50 tonnia. Mikä ettei. Niin halvalla jos piässä. Ja sitten toinen
Niitä kannattaa kyllä käyttää tämmöisessä vehkeessä varsinkin, kun nyt kerta on mahdollista. Ranskalaiset ei helvetti saa tätä. Vertical stabilizer. 20% enemmän tarkkuutta, kun liikutte ja käännätte tornia. Ja se tarkoittaa sitä, että tähtäyslinkki aloittaa pikkusen pienempänä, kun te pysähytte. Ja tämän tähtäys on vain 2,3 sekuntia. Toisin kuin näissä perkeleissä, mitä Ranskalla löytyy. Siis jumalauta, tämä on tier 8. Ja tämä ei saa vertical stabilizeria. On se nyt jumalauta, olen erittäin katkera tästä. Koska tällä perkeleellä on 3-sekunttinen tähtäysaika. Siis siis ei herra mun jee, se on valtava se tähtäys. Siis se on ihan siis niin, se on kuun kokone. Ja ette siltikään voi osua siihen. Siis niin käyttäkää hyvät ihmiset vertical stabilizeria, se ei mene hukkaan tämmöisellä vaunulla. Ja kolmanteen slottiin, no nyt on vähän rahat tiukassa, mutta mä laittasin mieluiten coated opticsin. Mutta mä nyt joudun menemään teleskooppikiikareilla, koska haluan säästää rahaa, haluan saada Rheinmetall Borsigin ja SU-1 ja T-54 ja pitää saada paikka, mitä hommattua tässä nyt. Noin. Se on pois. Nyt se on saatu siitä. Huhhuh. Ja miehistölle naamiointia. Aloittakaa siitä komentajalle, kun se tulee täyteen ja menee sanotaan siihen johonkin 50% toista skilliä tai 40%, mihinkään asti nyt pitääkään mennä. Niin krediteillä vaihdatte sen tai sitten kullalla heti kun napsahtaa 100% ja Sixth Sense. Ja yhdelle lataajista ehdottomasti Save Stowage. Ja siinäpä muuten onkin toinen juttu, koska tämä on perkeleen autolori, jossa on 3 hengen miehistö, niin ei helvetti. Siis ajaja on vain ajaja. Ampuja on myös lataaja. Komentaja on radisti ja lataaja. Elikkä jos teillä kuolee joku miehistön jäsen, niin siinä on 33% mahdollisuus, että teiltä menee lataaja. Ja sitten puhutaan semmoista 30 sekunnin latausajasta. Elikkä erittäin hauskaa. Mutta katsotaanpa tämän inspektorissa sitten muutama soft statsi läpi. Ja siirrytään sitten kattoon toimintaa. Alrightista sitten. Elikkä katsotaanpa nopeasti nyt tästä läpi. Elikkä meidän vertauskohtana on Type 62, Vetsit 131, AMX 1375, of course, Panzer Panther, TCD1, miksi vertaisin sitä itseeni, Volker Bulldog ja LTTB. Joten tuossa on meidän vertauskohdat. No joo, kiitos. Voit poistua. Poistu. Kiitos. Joo. Eli, no, panssari. Punaista. Se tarkoittaa, että on hyvä panssari. Jesus. Calm your tits. Pidä tissisi kurissa. Niin, siinä on 25 milliä. Vau. Wow. 22 milliä. Vau. Wow. 19 milliä. Mut tuossa on heikkous. 13 milliä. Vittu, sillä mitään väliä. Ei muuta kuin ampukaan kohti ja vaikka kulkaa sirpalettakin, niin teette vähän ylimääräistä vahinkoa todennäköisesti ja aiheutatte pahaa vahinkoa modulelle ja ynnä muulle. Elikkä ei, panssarilla ei tässä mitään virkaa. Semmonen huomio tosin on tehtävä, tässä on verrattuna varsinkin noihin ranskalaisiin, tässä on helvetin hyvä gun elevation. Siis, ja gun depressionkin yllättävän hyvä. Joten tämä ei vaikuta hyvältä tällä hetkellä, koska verrataan. Tässä hei, tehdään semmoinen juttu. Verrataan AMX 1375. Koska se on itse se on tässä se välittömin vertauskohta yleensä, koska silloin aikana varsinkin. Koska TCT1 ja AMX 1375 oli ainoa tier 7 laitteenkin, jolla oli autoloader, joten verrataanpa näitä toisiinsa. No ensinnäkin TZ1 on parempi läpäisy, parempi vahinko, huonompi DPM 68, ei ketään kiinnosta. Ja,
se, ja se johtuu siitä, että HMX 13.75 lataa nopeammin. Vau. Täällä on enemmän ammuksia. Okei. Okay. No se on tässä aika merkittävä etu, koska 13.75 on tosi vähän ammuksia. Ja tota, sitten... tää ei oo yhtä tarkka. Tähtää yhtä nopeasti. Ja näköjään se loppujen lopuksi aika lailla tasossa näyttäisi olevan silloin, kun ampuvat liikkeestä. Toisaalta huonompi, toisaalta parempi, joten ei oteta niin tarkkaan. Tai niin kuin totesin, elevation on huomattavasti parempi. Täällä on 20 astetta, AMX 13, 9 astetta. Eli jos joku on ylempänä, niin ei pysty. Depressioni 7 vastaan 6. Voiko olla niin hyvä mukaan sillä 13.75, katsotaan taas. Onko 6 mukaan kautta? On se, järkele, on se uskottava. Tässä niin, palataan tähän TZ1. Tällä kääntyisi torni hitaammin, mutta tää on huomattavasti, siis huomattavasti ketterämpi. Paino- ja voimansuhde on parempi. Varmaan johtuu siitä, että tää on varmaan kevyempikin vaunu, vai eipäs taikka olla vaan. Joo, ei oo, kun tällä on voimakkaampi moottori. Mahtavaa. Mm. Ja tää on nopeampi. No, hyvin vähän. Mutta no, muutenhan se oiskin. Mutta kun tämä maastoliikkuvuus on näköisesti pikkusen parempi, paitsi pehmeällä, niin tää kiihtyy yleisesti ottaen paremmin, paitsi jollakin suolla. Ja naamioarvot näyttäisi menevän AMX 13.75 eduksi kuitenkin. Varmaan johtuu siitä, kun tää on pikkusen korkeampi. Mutta toisaalta tällä on taas sitten 10 metrillä parempi näkökenttä. Tämä moottorikin on kestävämpi. Aika paljonkin. Hieno juttu. Ja 13.75 on enemmän HP:tä. Kyllä. Joten, mitä voimme siis todeta? En tiedä. Siis tää on paljon joustumpi vaunu. Tää ei ole niin sidottu maaston muotoihin, kun 13.75 on sidottu tasaiseen, pitkälti tasaiseen maastoon, koska no siis jos te ette sitä nyt niinku hahmota, että mikä 9 astetta, 6 astetta, mikä siinä on ongelma, no tässä on 13.75, tyyppi kääntyy alaspäin tuon verran, joka ei siis ero kuin yhdellä asteella tosi, joten se ei ole sinänsä ongelma. Mutta sitten kun pitäisi kääntää sitä ylöspäin, siinäpä se on. Ja täällä se heikkenee vielä entisestään. Siis tää on ihan hirveätä katsottavaa. Tuo vastaan tuo. Joten, niin. Eiköhän se kerro jo aika paljon. Eiköhän siirrytä nyt sitten tuonne toiminnan pariin. Tästä se lähtee. Elikkä aloitetaan Himmelsdorfista ja Encounter-matsi. No, sanotaan, mä tykkään tästä Encounter-matsista ja varsinkin kun nyt Light Tankilla on, niin eihän mä nyt mihinkään mäelle on menossa. Ja vihollisen 13.90 lähti aika innokkaasti tulemaan. Meillä on 2 TZ1 tässä. Plus 13.90 ja Leopard prototyyppi ja IS-3. Se on vähän niin kuin nyt kuollut. Hetkinen, minä olin kyllä jo niin laittavina, niin Tää vaan siis kyrsii jo pikkuhiljaa. Niin. Siitä noin. Se ei saanut paljon olla aikaiseksi. Ja tuossa itse asiassa tää on hyvä
tosi tuota 13 teidän pitää varoa, koska se pystyy tappaneet kolmella osumalla. Joten ei ole paljon varaa ottaa siltä osumia. Mutta nyt siellä on E75. En pysty tämmöisestä kulmasta kyllä sitä läpäisemään. Joo, ei se tähtääkään minua. Okei, no hätä. No niin, hyvä. Siupanssari, noin. Ja tässä tää onkin helpompi, kun on tää alikaliberi ammus. On paljon helpompi ampua liikkuvaan kohteeseen ja ouch. Nyt ladataan ja otettiin osuma. Ja meillä on vielä 331 HP jäljellä, elikkä... melkein kaikki viholliset tiimistä pystyy mut vansattamaan, joten... hienoa. Ja... no, ei muuta kuin tämmöisessä tilanteessa ei mikään häpeä snipata. Koska tää pystyy siihen. Ja miksi ihmeessä koittaisitte tehdä jotain, mikä ei välttämättä ole järkevää? Tai siis, tai voisi, vaikka olisikin järkevää, niin joka ei mapin rajoituksista johtuen esimerkiksi ole mahdollista. Tässä tapauksessa tehokas skauttaaminen ei todellakaan ole mahdollista. Niin ehdottomasti snaippaaminenhän on vain järkevin ratkaisu tämmöisessä tilanteessa. Snappata tältä sivulta, kun viholliset alkaa olla lyötyjä pikkuhiljaa, niin sitten ei muuta kuin nostatte kytkintä ja vaihetta ja lähdette ehtimään, että kuka on seuraava potilas. Ja tässä muuten voisin ampua, mutta kun se on Leopard-prototyyppi, niin jos mä osun vahingossa siihen, niin mä läpäisen sen. Joten osuin. En saa sitä, joten jatketaan matkaa. Tuo 554 vahinkoa ja valtaosa vain snaippaamalla. Ja tämmöisessä kentässä se on... no siis, se on erittäin järkevä taktiikka. Miksi mennä sinne mäelle, kun ei ollut panssarointia mennä sinne mäelle? Noin. Sitten on Lorraine. Ja se on voilaa siltä matsilta. 1706 vahinkoa. Ja, niin. Sen katsoo ihan hyvää laittaankin tätä tier 9 matsissa. Ei voi paljon muuta vaatia. Ja siirrytäänkin sitä kautta seuraavan matsiin. Tällä kertaa suuntana on Pearl River. Ja tässä mä näytän vähän, että mitenkä tämä pätee siis kaikkiin autoloadereihin. Tai erityisesti näihin light tankkeihin. Tämä on hyödynnettävä tilaisuus, koska tämä ei tarvitse paljon aikaa tehdäkseen paljon vahinkoa. Joten nyt mä katson tässä vaiheessa kartta, että miksi kukaan ei mene tuonne keskelle. Tämä näyttää oikein pahalta. No, ei se mitään. Otetaan tässä sijainti ja huomio. Mä menin peruuttamalla siitä. Miksi menin peruuttamalla siitä? Koska tän torni on vaunun takaosassa enemmän kuin etuosassa. Jos sieltä joku tulee, mä pääsen livohkaan nopeammin näin. Elikkä pitääkääpä se mielessä. Vain odotamme, että josko joku haluaisi tulla ottamaan vähän sen karkkia sedältä. Katsotaan minkälainen jutina taas alkaa, kyllä mielestäni jälkeen. No niin. Mä luulen, että äänimodit lähtee kyllä
helkkariin. No niin. Jatketaan. Okei, Tiger 2. Osuin. Joo, en jää ehkä... En jää treidaamaan. En jää treidaamaan. Poistetaan paikalta vähin äänin. Oh shit. Tämä ei hirveän hyvä tilanne ole. Katsotaan, voisinko... tuleeko Indian Panzer? Ei se tule. IS-8 ei pysty. Siinä on AMX 50-100. Okei. Sillä selvästikin on ammuksia vippassa ja se on kiinnostunut minusta. Joten... I'm ignoring. En pysty vaikuttamaan tuon kohtaamisen kulkuun. Mutta mitäs tuo T69? Okei, se menee tonne. Ja se ampuu. No niin, nyt on tilaisuus. Koska se T69 on autoloader. Ja nyt kun se on ampunut... Se on ampunut. Niin... Minä en voi ampua sitä. Shit. No okei, katsotaan. Mulla on 3 kutia vielä lippassa. Tuolla vilahti Lorraine. Katsotaan, tekeekö se mulle mieliksi nousee sieltä. Se tekee mulle mieliksi nousee sieltä. Fire! Uskokseni, no kaikki osui. IS-3. Alright. Käytetään hyväksi tätä rinnelmää tässä, rinnettä tässä. Ja... Aletaan paukuttaa mun kohti moottoria. Se ei tästä kyllä livistä. Ei sitten millään. Ja tässä, mä tarkoitin. Tilaisuus hyväksi. Tilaisuutta pitää ehdottomasti käyttää tällä hyväksi. Oh shit, shit, shit. Shit, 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 shit. Kakka ei ole hyvä asia. Hii. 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 Ja minua ammutaan. VZ-131. Mennään. Älä. Still alive, bitch. Nyt sillä on 2 autoloaderia kimpussa. 1390 ja Bulldog. Tota noin. Mutta sieltä tulee myös AMX 50-100. Minä voin mennä auttamaan, en mä mahu tonne tielle. Ja me käpätään, okei. Ja se onkin ainut mahdollisuus meillä enää oikeastaan voittaa tässä tilanteessa. Tai ei olisi, mutta me ei kerittäisi enää mitenkään niin takaisin ja... nyt ne tulee sieltä. Ei saakeli, nyt ne tulee sieltä. Ehkä mä piiloudun, maybe. Bulldog lähtee, joo, ehkä mä en jää näytille. Ja. 50-100 vaan ajaa ohi. Mä otan sitä vielä ilmasta vahinkoa. Ja 1724 vahinkoa vähintään. Huomio, että sieltä tuli sitä Lorrainin sokkokutaja 2. Elikkä turvallista olettaa, että se on 2000 vahinkoa aika lailla. Jälleen kerran tier 9 matsi. Ja sanotaan, että eiköhän mä ihan hyvin kantanut tuossa korteni kekoon. Otetaan vielä yksi, missä niin kun oikein viimeisen päälle. Tämä on ollut melko semmoista nimenomaan just tilanteen hyödyntämistä ja snaippausta. Mutta entäs sitten, kun pitäisi vähän sen aggressiivisemmin toimia. Katsotaanpas, miten se toimii. Ja no, tällä kertaa matchmakerihan on harvinaisen mieto. Vain tier 8 matsiteessa
Ainoastaan 5 kummaltakin puolta on tier 8. Loput on tier 7 ja 6 jälkeen. Siis se on siis tälle vaunulle erittäin hyvä matchmakeri. Ja tiedän. Kohta alkaa taas semmonen pienimuotoinen sota, joten olen valmistautumassa siihen. No niin, siellä on ensimmäinen laukaus kajahtaa. Noin. Hetkinen. Noin. Jatketaan. Elikkä. Alkuun menen tähän. Niin mä spottailen niitä, jotka pyrkii vielä tosta alas, mutta näköjään ei kukaan pyri sitä enää alas. Joten otetaan semmonen kohta, missä pystytään ampumaan tonne alas. Tää on type 59. Oi, sä on ali. Mun ohi. Tuosta. Okei. Tähän ei todellakaan jäädä. Ouch. Ja sinne meni komentaja. Jos komentaja meni, se tarkoitti, että mulla meni se yksi lata, joten pakko parantaa se. Ja nyt täällä alkoi pikkuinen vyöry, joten... Type 58. Alright. Mulla pitäisi 5 kutia riittää tuon tappamiseen, jotenka aika huolettomasti voin siinä mielessä... Okei, no nyt se on mulle 100 varma jo. Hello. Mä oon ton pahimpa aineen tyyli. Okei, yksi minihuti, sitä ei olisi kyllä tarvittu. Noin. Mutta se johtuu siitä, kun tää on niin ketterä, että torni ei kerki pysyä mukana niin sanotusti aina silloin tällä. Mutta... Tierkutosen hoitaminenhan nyt ei tietenkään mikään erikoinen saavutus ollut sillensä, mutta näette, että Medium Tank ei pysynyt tän perässä. Tää pystyy niinku käyttää liikkuvuuttaan paljon tehokkaammin kuin mitä Medium pystyy. Siitä. Tää nyt pitäisi vähän paremmin tähdätä kyllä. Haluan auttaa tuota. Noin. Ja siinä en lakokset ihan putkeen mennyt, mutta tonni vahinko. Ja tuossa on 110 T342, 2 tier 8 vastaan 1 tier 6. Eiköhän nuo pärjää. Joten mä siirryn kieläppimään. Huomio, en ammu premiumeita. Mä en ampu ainuttakaan premiumia, enkä tuu ampumaan tätä kovennusta kohtikkaan. Tosin nyt täytyy tähdätä pikkusen varmemmin, että saadaan me kaikki osumaan. Kaikki tuonne moottoritilaat sinne uppoaa. 688, se on pakko tähdätä torniin. Ja 849 tehtiin tuohon KV-nelosen 6 osumalla ja aika helkkarin nopeasti tehtiinkin. Elikkä... Se hyöty on niinku huomattu näistä alikalibrista. Ei tarvi ennakkoa antaa juuri mitään varsinkaan tommoseen kohteeseen. Ja ammuks tän tää suoraan, elikkä ne ei todellakaan siis mutkitte tai siis lennä missään kaaressa. Ja sekin saatiin siitä. Elikkä nyt ollaan tehty niinku ihan suurilta jo tuossa 1975 vahinkoa. 3 tappoa. Ja sitten on vielä Jack Tiger 88 jäljellä. Ja arvatkaa kenen tuuria on, jos se Jack Tiger sattuu tulemaan vastaan. No kappas. No ei olisi tarvinnut kyllä. Ja muuten menisin kyllä ohi, mutta silloin mahdollisuus saada selkä seinää vasten. Niin mulla ei todellakaan mitään hinkua mennä tosta. Okei, no nyt olisi vähän jo mahdollisuudet, mutta se tarvii sen 2 osumaa vaan niittaakseen mut. En ajatellut ottaa nyt tässä vaiheessa sitä riskiä.
Ennemmin odotan, että toiset tulloo. Saan sitä vähän spotting damagekin ehkä otettua jopa. Hää? Ja kaverit pääsee tekemään ainakin. Ihan rauhassa. Ja sieltä sitä tullaan ja se pitää edelleen keulan minua kohti. Edelleenkin sitä kiinnostaa enemmän minä, kuin nuo mitä kaikkea sieltä takaa tulee. Otin sieltä vielä ovella viimeiset vahingot, niin saatiin yli 2 000 menemään. Olisin tietty voinut lähteä kiertelemään sitä, mutta ajattelin, että nää, en halua tässä vaiheessa ottaa riskiä, on niin hyvin mennyt matsi. Joten siirrytään katsomaan tästä lopputulokset. Eli sieltä me napattiin, no, en hirveitä siis, mutta 35 037 kredittiä, 3937 expertä tuplattuna, 2099 vahinkoa peräti 28 spotting damage. Ja minkä takia en tällä kertaa näytä passiivista scouttista, koska te olette nähneet sitä ihan riittävästi muissa videoissa. Se toimii ihan samalla lailla kuin Chaffeessa, ihan esimerkkinä. Mutta halusin näyttää vähän, että miten se toimii tuommoisessa vähän hyökkäämmässä roolissa ja miten tällä kannattaa ainakin minun mielestä pelata. Voitte olla toista mieltä tietenkin ja jos toimii, niin why not, ei silloin väärin ole. Mutta minun mielestä tai minun pelityylille ainakin tämä sopii hyvin. Eli silloin kun tilaisuus sallii, niin kukkuu bang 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 ja karkuun. Mutta siis niin. Ei ollut eniten XP:tä, mutta kolmanneksi eniten vahinkoa meidän tiimissä. Ja näin päin pois. Mutta niin, TZ1 on kiva vaunu. Ja meme. Me gusta. Tykkään. Tykkään ihan kivasti. Kiva vaunu on. Ja T69 kohti vaan. Ei auta muu ja pitää hirveästi grindata noita vaunuja varten. Mutta se on elämää. Tässä kaikki tällä kertaa. Nähdään ensi kerralla.